maailman synnyin minäkin uudestaan ja unohdin sen kauhean synnin, johon olin aikonut syyllistyä, ja päätin olla Salkalle parempi kuin mitä maailma oli minulle ollut. Minä olen köyhä yksin eläjä, mutta aina olen yrittänyt estää maailmaa lyömästä lastani, niin kuin minua pienenä lyötiin. Olen yrittänyt opettaa Salkalle ne rukoukset, jotka minulle on opetettu. Eikö tämä ranta ole minun rantani? Olenko minä matkustanut maailman ympäri? Vastaa! Olenko minä matkustanut maailman ympäri? Olet! Minä olen itse, oma vapahtajani ja pelastuksen. Sinä voit yhtä hyvin pyytää sitä omaa vapahtajasi sitomaan meidän aallot kuin saada minut uskomaan häneen. Käsitätkö? Sinä tiedät, mitä pistit Salkan ottamaan vastaan minun selkäni takana. Ja sinä tiedät myös, mitä pistit minut ottamaan vastaan Salkan selän takana. Hänen, joka on minun ainoani. Oletko valmis vastaamaan siitä meidän molempien edessä? Millä sen todistat? Aika puhuu puolestani. Enkös minä sitä sanonut? Kun väkisin piti päästä samaan kamariin. Enkös minä sitä sanonut, että pitäisi lopettaa tämä irstaspeli ja antaa yhdistää kristillisesti. No ei vain, kun on komeita ihmisiä ja tuolla lailla eletään. Minä juon nyt ja helvettiin kaikki! No ei voi sitä poikaa.